Oikein hyvää aamupäivää kaikille teille lasten ja nuorten parissa työskenteleville ammattilaisille sekä täällä että sitten jos katsotte tätä etäyhteyksien päästä. Todella hienoa, että ollaan täällä tänään koolla. Ja tämä lapsi- ja perhepolitiikan muutosohjelma on ihan hallituksen näitä kärkihankkeita. Ja sitä on vielä nyt sillä tavalla tehostettu ja viety eteenpäin vähän kuudella otteella, että opetus- ja kulttuuriministeriö tuli STM-linnalle siinä toiseksi vastuuministeriöksi, jolla on ennen kaikkea tämän vuoden alusta vielä tiivistetty yhteistyötä myös valtioneuvoston tasolla, jotta saadaan tämä lasten ja nuorten kokonaisuus vielä nykyistä paremmin haltuun ja ikään kuin osittain myöskin kysymys siitä, että kun koko kärkihankkeen idea on se, miten päästään hallinnon rajojen yli ja tiiviimpään lapsilähtöiseen ja perhelähtöiseen palvelujärjestelmään, niin se tietysti edellyttää, että meidän pitää pystyä näyttää esimerkkejä ja purkamaan myöskin näitä yhteistyön tekemisen siiloja siellä Meritullin kadulla, missä itse asiassa tällä hetkellä on palohälytyskin, missä meillä ministeriössä, toivottavasti ei mitään vakavampaa, mutta sieltä kaikki purkaututtiin äsken ulos ja siis vähän viivästi tuleminen tänne, mutta toivotaan, että kaikki on siellä. He näyttää ainakin, että toivottavasti olisi väärästä hälytyksestä kysymys. Mutta tänään täällä lapsi- ja perhepalvelun agendalla ja tietysti niin sitäkin kautta juhlavaa olla täällä, että meillä on tänä vuonna Suomen 100-vuotisjuhlavuosi. Ja niin monilla mittareilla voidaan sanoa, että Suomesta on tämän 100-vuotisen historian aika kehittynyt maa, jossa joka on hyvä lapsille ja perheille. Eli on, joka on yksi maailman parhaista maista syntyä ja kasvaa. Mutta sitten meillä on tietysti isoja haasteita, joita me voidaan ohittaa ja joihin meidän pitäisi pystyä löytämään yhteisiä ratkaisuja. Ja ne liittyy muun muassa eriarvoisuuskehitykseen ja siihen, että miten huolehditaan siitä, että kaikki pysyy mukana. Miten huolehditaan siitä, että me pystyisimme katkaisemaan niitä ihan näkyvillä olevia ylisukupolvisia huono-osaisuuden kierteitä ja millä tavalla voidaan tarjota se apu riittävän ajoissa, riittävän ennaltaehkäisevästi ja riittävän varhaisessa vaiheessa, jotta jokainen lapsi Suomessa saa mahdollisuuden ja pääsee toteuttamaan niitä omia tavoitteita ja unelmia elämässä esimerkiksi koulutuksen keinoin. Ja niin kuin sanottua, niin meillä on perusta hyvä, mutta meillä on isoja haasteita. Ja sitten tiettyjä semmoisia kehityssuuntia, jotka liittyy myöskin tähän polarisaatioon. Että samanaikaisesti kun lapset ja nuoret Suomessa voi monella tavalla paremmin kuin koskaan, niin sitten se heikko-osaisuus, huono-osaisuus kasautuu. Ja meidän palvelujärjestelmä ei ole riittävästi kyennyt auttamaan juuri näitä lapsia ja perheitä, jotka on kaikkein heikommassa asemassa. Eli tähän ongelmaan tietysti meidän täytyisi löytää nyt sitten tänäänkin niitä vastauksia. Ja kunnathan on isossa muutoksessa maakuntauudistuksen myötä, jota edellisessä puheenvuorossa hyvin tuli esille. Eli kun maakunnat perustetaan 2019 ja sote-uudistus toteutetaan, niin meille tulee sitä kautta mahdollisuus saada helpommin paremmin saatavilla oleva laadukkaamman sote-palvelut. Se on tietysti se tavoite. Mutta samanaikaisesti tietenkin myöskin tähän uudistukseen, niin kuin kaikkiin uudistuksiin, liittyy haasteita. Ja varmasti tänään voidaan keskustella myöskin siitä, että miten huolehditaan, että tämän tyyppinen kunta-maakunta-uudistus toteutuu. Huolehditaan niistä haastavista rajapinnoista, joita voi muodostua kuntien ja maakuntien välillä palvelujärjestelmässä. Eli miten huolehditaan siitä, että kuntien ja maakuntien palvelut pelaa yhteen, kulkee samaan suuntaan, että ammattilaiset siellä liikkuu asiakkaan tarpeiden ja lasten nuorten ja perheiden tarpeiden mukaisesti, eikä rakennu sitten uusia siivoja, joka on sitten ihminen riskitietoja tässä uudistuksessa. Mä uskon, että ammattilaisin voimin niin pystymme tästäkin haasteesta selkeytymään, mutta ihan ilman miettimistä se ei tapahdu, ja siitäkin syystä tärkeää olla täällä. Tavoitteena siis lapsilähtöisemmät, perhelähtöisemmät, ennaltaehkäisevämmät ja vaikuttavammat palvelut. Ja siihen sisältyy tietysti ihan keskeisenä se ajatus siitä niin kuin kuulemisesta. On se sitten lasten ja nuorten kuulemista tai perheiden kuulemista, että tiedetään, että kun jokainen tapaus, jokainen perhe, jokainen lapsi on ainutlaatuinen oma yksilönsä ja itsensä, niin miten me huolehditaan siitä, että palvelut myös huomioi tämän, että löydetään, saadaan se kokemus, että tulee autetuksi. Meillä oli hetki sitten tilaisuus, joka koski nuorten syrjäytymisen ehkäisyä ja siihen liittyvää toimea, mitä meillä on nyt hallituksen strategiaistunnossakin ollut 3 kertaa jo esillä.
mitään ikään kuin se vaihe, kun asiat on mennyt pieleen, että on, meillä on syrjäytyneitä nuoria, niin juuri keskusteltiin siinä siitä, että miten niin nuorilla on sellaisia kokemuksia palvelujärjestelmästä, että vaikka mitä palveluja olisi saatavilla huomattavastikin, niin se vastuu jää hyvin paljon sille nuorelle itselle löytää sieltä niin kuin monista palveluista se hänelle sopiva polku. Ja usein sitten juuri siitä syystä, että silloin ne voimavarat on kuitenkin mukassa, niin sitä polkua ei löydy. Eli laadukkaatkaan palvelut ei auta, jos ei se polku siinä tai se polkuttaminen onnistu. Että löytyisi juuri sellaiset palvelut, joita kyseinen henkilö tai perhe tai lapsi nuori tarvitsee. Ja tässä meillä pitää tehdä paljon töitä, että tämä lasten, nuorten ja perheiden kuuleminen toteutuisi aidosti näissä palveluissa. Me emme voi suunnitella nuorten elämää valmiiksi, vaikka kuinka paljon olisi hyviä tahtoja ja resurssejakin, vaan lasten ja nuorten on päästävä itse vaikuttamaan heitä koskeviin palveluihin. Ajattelin, että voisin ihan lyhyesti käydä läpi, että mitä kaikkea on meneillään tähän teemaan liittyen, niin lapset, nuoret, perheet. Ja nimenomaan ehkä keskitynyt tähän OKM:n sektoriin, opetus- ja kulttuuriministeriöön, koska se on tietysti se oma hallinnon alan ja sitä sen parhaiten tunnen, mutta tietenkin voidaan mennä kaikkien näihin rajoihin ja mitäänkin. Mutta siellä näkisin, että meidän niin iso kehityssuunta on kehittää sitä varhaiskasvatusta, koska se on jo tutkimustenkin mukaan se vaikuttavin vaihe, milloin voidaan puuttua orastaviin ongelmiin. Monesti on mulle sanottanut, kun puhutaan nuorten syrjäytymisestä, että ne ongelmat olisi ollut jo nähtävillä tai pystyttiin tunnistamaan jo siellä päiväkotivaiheessa. Ja tähän meidän tulisi tietysti panostaa, koska silloin, jos se on nähtävissä jo siellä, niin sitten pitäisi pystyä tietenkin auttamaan jo silloin. Ja se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että varhaiskasvatus on tehokas vaihe kasata lähtökohtaeroja, joita tulee väistämättä perhetaustasta. Eli jos peruskoulu-uudistus aikoinaan tehtiin, kun se tehtiin sillä ajatuksella, että se tasaisi kotitaustan vaikutusta, antaisi mahdollisuuden tasa-arvoisesti jokaiselle. Huomisen päivän tai tämän päivän peruskoulu-uudistus olisi tehdä varhaiskasvatus kaikkien lasten saataville. Tänä päivänä 4-vuotiaista suomalaisista lapsista noin 70% osallistuu varhaiskasvatukseen. Se muissa Pohjoismaissa on lähempänä 100-90. Eli meidän tulisi nostaa osallistumisastetta. Se oikeus varhaiskasvatukseen on kirjoitettu lakiin, mutta se toteutuu vain 70% kohdalla 4-vuotiaista. Eli tuoda ne lapset laadukkaan pedagogisen varhaiskasvatuksen piiriin, koska tällä hetkellä varhaiskasvatukseen osallistuu vähiten monessa tapauksessa ne, jotka hyötyy siitä eniten. Varhaiskasvatuksessa voitaisiin tehdä tiivistä yhteistyötä ja voidaan tehdäkin perheiden kanssa. Varhaiskasvatuksessa voidaan antaa niitä oppimisen ensimmäisiä askeleita ja eväitä, mikä sitten auttaa myöhemmällä koulutiellä. Varhaiskasvatuksessa voidaan tunnistaa oppimisvaikeuksia ennalta ja siinä vaiheessa jo tarjota se apu ja löytää se polku ja tuki sille lapselle hänen koko koulumatkalleen sitten siitä eteenpäin ja niin edelleen. Tämä varhaiskasvatuksen kehittäminen on merkittävässä isossa roolissa ja jos ajattelee tätä Suomen tarinaa eteenpäin, niin kuljemme sitä kohti enemmän tai myöhemmin ja toivottavasti enemmän, että varhaiskasvatus on vieläkin kiinteämmin osa meidän koulutusjärjestelmää ja siihen osallistuu koko ikäluokka niin kuin muissa Pohjoismaissa. No sitten peruskoulun kehittäminen. Uudet opetussuunnitelmat tarjoavat meille monia hyviä uusia toimintamalleja, joilla pystytään vaikuttamaan ja tarjoamaan sitä oikea-aikaisempaa ja yksilöllisempää tukea myöskin opintoihin, opiskeluun tai oppimiseen. Ja uudet opetussuunnitelmat on otettu hyvin vastaan ja siellä nähdään se lapsen kokonaisvaltainen hyvinvointi ja oppiminen ja kasvu. Ja tavoitteet sille on hyvät. Ja sitä myöskin hallitus tukee nyt sitten tätä uusien opetussuunnitelmien käyttöönottoa laajalla opettajakoulutuksen ohjelmalla. Eli meillä on opettajakoulutuksen kehittämisohjelma ja kaikkiaan 60 miljoonaa euroa sellaista rahaa, mitä jo aiemmin ollut 3 vuoden aikana opettajakoulutuksen kehittämiseen. Uusi tutoropettajan malli, jolla tuodaan sinne sitä toimintakulttuurin muutosta jokapäiväiseen arkeen ja niin edelleen. Eli siellä meidän peruskoulussa tehdään enemmän se hyvää työtä. Mutta tunnistetaan 3 tasa-arvoon liittyvää ihan merkittävää haastetta, jotka liittyy. Et se on se oppimistulosten lasku Suomessa, vaikka edelleen ollaan siellä maailman huipulla, niin ihan kiistatonta. Ja 3 tasa-arvohaastetta on se, että poikien osaaminen jää tyttöjen osaamisesta jälkeen, kun on erot tyttöjen ja poikien osaamisessa OECD-maiden
suuremmat, eli poikien pärjäämisestä isoja huolta, sitä voidaan, siinä on niin tutkijat asetettu myöskin liikkeelle, niin, että löydetään ratkaisuja, miten voidaan tukea poikia paremmin. Alueiden väliset erot ensimmäistä kertaa, ja tämä on iso kysymys, kun mietitään tulevaisuuden kuntia. Meillä on kantokyvyltään hyvin erilaisia kuntia, joilla on erilaiset resurssit koulutuksen kehittämiseen ja toteuttamiseen. Osataan kunnista kehittää voimakkaasti, tarjoaa enemmän opetusta kuin laki edellyttää, ja mikä on minimikehys, tuntikehys. Ja sitten meillä on toisaalta vastaavasti kuntia, joissa selvitään hädityskin minimistä, joissa syntyy muutamia lapsia vuosittain ja on esimerkiksi vain yksi koulu. Että meillä on lisätyö tässä, meidän pitää lisätä yhteistyötä ja huolehtia siitä, että koulutuksen tasa-arvo toteutuu kaikkialla Suomessa. Ja kolmas tasa-arvohaaste on se, että peruskoulu tasasi kotitaustaeroja ennen paremmin kuin nyt. Eli sosioekonomisen taustan vaikutus oppimistuloksiin on vahvistunut. Ja tämä vaatii meitä miettimään ja kääntää ennen kaikkea sitä katsetta, mitä voidaan tehdä jo aiemmin, jotta ne lasten lähtökohdat ei olisi niin kovin erilaiset silloin, kun koulu alkaa. Ja sitten on paljon työtä, mitä täytyy tehdä kiusaamisen ehkäisemiseksi, yhdenvertaisuuden ehkäisemiseksi tai yhdenvertaisuuden toteuttamiseksi. Tämä on iso asia. Meillä on siinä isoja haasteita myös sen siitä syystä, että toimintaympäristö on muuttunut. Tiedämme kaikki sen, opettajat kertoo siitä, niin myöskin siitä omasta kokemuksesta paljon, että miten niin haastava se tilanne voi olla. Meillä on paljon eri kulttuureista, eri taustoista tulevia oppilaita, joilla on heikompi kielitaito, joita pitää tukea siinä opintojen aikana. Eli tämä monikulttuurisuuden haasteeseen pitää vastata opettajia täydennyskoulutuksella. Ja se yhdenvertaisuus, nollatoleranssi rasismille ja kiusaamisen ehkäiseminen, ulkopuolisen kokemuksen vähentäminen, niin näin me tarvitaan sitä inhimillistä aikuista, jolla on välineet ja työkalut kohdata lapsia ja nuoria ja myös niitä vaikeita tilanteita siellä koulussa. Tätä mieltä. Meillä on työryhmä miettimässä näitä ja sitten lisäksi on sellainen merkityksellinen Suomessa toimintaohjelma tähän vihapuheen, rasismin ja ehkäisyyn ja osallisuuden ja yhdenvertaisuuden edistämiseen. Ja vielä yhden näkökulman monista vaihtoehdoista nostaisin, se on se, että harrastamisen merkitys. Eli olemme asettaneet ministeriössä tavoitteeksi sen, että jokaisella lapsella ja nuorella olisi mahdollisuus vähintään yhteen mieluisaan harrastukseen. Tällä hetkellä noin 11% lapsista ja nuorista ei ole harrastusta. Ja kun niitä kysytään niitä syitä, niin se yksi ilmeinen syy on harrastusten kohonneet kustannukset. Mutta sitten muitakin syitä on, ja sieltä nousee esiin muun muassa yksinäisyys, ulkopuolisuuden tunne, kiusaaminen ja kannustuksen puute. Kaikilla perheillä, jos olisi voimavaroja, että voisi kannustaa lapsia harrastuksiin tai kuljettaa ja kyyditä ja niin edelleen. Eli meidän täytyy rakentaa harrastuksiin sellaista toimintamallia, esimerkiksi koulujen iltapäivillä, millä saadaan imettyä ne lapset matalalla kynnyksellä harrastusten piiriin, koska sillä on iso merkitys kaverisuhteiden ja itsetunnon kehittymisen kannalta harrastustoiminnalla. Ja harrastamisen kustannuksia pohtineet työryhmän luovuttiin eri raporttinsa ja toivon, että teillä olisi mahdollisuus ja aikaa tutustua siihen. Sieltä löytyy aineksia, mitä voidaan tehdä eri toimijoiden välisellä yhteistyöllä ja siellä kunnissa tämän tavoitteen mahdollistamiseksi. Ja nyt on sellainen tilanne, että voisi puhua tästä loppupäivän tästä asiasta, näistä tärkeistä aiheista, mutta mä luulen, että täytyy antaa tilaa muillekin. Eli toivotan mitä parhainta menestystä tälle kaksipäiväiselle tapahtumalle, missä mietitään kokonaisvaltaisesti lasten, nuorten ja perheiden tulevaisuutta. Ja toivon, että te ammattilaiset löydätte ratkaisuja näihin isoihin haasteisiin, joita meillä on. Ja me taas päättäjinä teemme parhaamme ja yhteistyötä sen eteen, että meillä olisi mahdollisimman hyvä tulevaisuus lapsille, nuorille ja perheille myöskin seuraavalle 100 vuodelle. Kiitoksia.